Oikein hyvää huomenta teille kaikille katsoa siellä runtakana. Se on taas täällä tänään, on päivä. En mä tiedä. Tänään meillä on aikuis mennä tuonne uimarannalle ja mennä vähän kuvaa Juniaki. Ja katsotaan nyt mitä mä teen, otanko videokuvia, mitä nyt tuolla, niin katsotaan sitten kohta. Katsotaan nyt milloin jatketaan. Katsotaan. Hei. Moi. Hei. Ja on tosi hauska olos, kun kyystä pois. Noin. Jee, mä oon täällä Jurman rannassa, että tää vesi on ihan jäätävän kylmää. Joo, mä en oo itekään varma meen kuimaan. Häh. Ottakaa mua. Joo, sä oot vedessä. Aika hieno tääkin mun täältä. Hieno tääkin mun täältä. Muuta sanoo. Joo, mä menen ulos. Uvii! Täällä on vähän jäätä vähän. Joo, katsotaan. Katsotaan. Eli siis nyt me ollaan täällä ihmeen, mikä tää ranta oli, täältä Jurmalan rannalla. Eli kohta mennä uimaan tai mahdollisesti kahmaan, kun vesi on aika kiehtyvä. Katsotaan vaan niin mä oon vähän läsnä, kun on 50 kiloa. Niin kun... Joo, mä oon uskallin näyttää mun paita nyt vielä. Silleen se Mirokin teki. Joo. Katsotaan nyt, jos mä nyt tonne häppäsisin uimaan, niin katsotaan nyt milloin jatketaan. Eli mä olin siis vähän aikaa sitten lopetettu mun veljen kanssa uiminen, niin mulla on vaihtu vaatteet, kun joutuu oikein jätskiä ja miten tuolla on kohdalla. Sitten se oli hauska, mun on pakko kertoa teille yksi hauska tarina. Ja mä olin siis, joo, me ollaan kohta lähdössä, mun on vaikka tänne täältä. Mä olin ihan vähän aikaa sitten, mun tuli tyhmä idea päähän, sitten mun pohjalla, että vedän voltiin. Se on hauska, kun mä vedin, niin mä onnistuin vetä sen suoraan selältä silleen, että alaselkä meni pääsee skippeeksi, sitten se oli hauska, mun meni ilmapihalle. Sen jälkeen mä vähän rakensin siinä, niin vähän pikkusen rakensin siinä, sitten mä sen jälkeen mun aikana odottu se koko sitten, niin mun äiti on päälle mutta iskeä. Ja sitten siis äsken kun mä tulin tuolta kuperttuun vaatteen, niin mä olisin 2G. Mä ostan. Mulla on 4 euroa, kun mä sen rich täällä kuorissa, niin joo, katsotaan nyt missä me jatketaan, joten jatketaan taas jossain vaiheessa.